Hirvee. Juomatehtissä olisi poikain parhaat vatelma simaa. Eli simoja olisi tarkoitus vetellä suihin tässä. Vedetäänpä täältä taas käärettä pois päältä. Sittenhän täällä on korkikin. Kyllä sitä vähän vattu tuoksahtaa. Kokeillaan. Niin maistuuko? Tekimässä. Höpö. No ei mitenkään ylitse pusket toi vattu tuossa, että niin sinänsä ihan hyvä, että tässä shimakin maistuu. Tämä on kyllä ihan miellyttävän makuinen. Ei nyt ehkä parasta simaa mitä juonut, mutta kyllä tästä minun makunystäväni ihan tykkää. Arvosanaksi voisi antaa 3,5/5. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.